Hermes nostaa kiekko jälleen Tuto päätyyn. Jere Kaasso menee tämän prässin alle ensimmäiseksi. Nyt pitäisi saada kiekko liikkeelle, ettei nyt ihan ensimmäisestä helähtäisi. Onneksi Carlos Carletto on hereillä ja Juho Virtanen iskee Appelgrenin kiinni ja kiekon ottaa Franssila. Näin lähtee. En tiedä millä se sieltä neljän pelaajan läpi tulee ja on toi kyllä sen näköistä välillä tai Franssilan touhu, että ei sillä ole käsitystäkään mitä se siellä tekee, mutta 40 pistettä se on tullut. Niin. Virkki vastaan. Juho Virtanen. Nättinen edelleen peilaa sentteriään pois. Juho Virtanen tulee todella kauniisti pienestä tilasta. Saa luo tuo maalipaikan, mutta enemmän pitää jää peitossa ja ei saa Virtanen tästä viimeisteltyä. Numeli liikkuu. Pelaa eteenpäin, nähdään se hyvän näköistä vetoja, tämä ei ole tuottanut, nyt tulee sitten huono kontakti kiekkoon, erinomaisesti menee siihen Rutanen, nyt pelataan tämä tilanne hyvin. Juho Virtanen takaisin Nummeliin, nyt tärähtää sitten laukaus, Edelmanin torjunta on todella hyvä, Rutanen pääsee irtokiekkoon, ei saa sitä aivan käännettyä kämmeneltä sisään. Valtolan ristipisto on erittäin hyvä. Juho Virtanen jalalla sisään, jättö Moisiolle. Moisio toimittaa takapatjaa ja Hyvärinen ennen päättää, että jotain sinne maaliin menee. Joko se on kiekko, mikä tulee takapatjasta, tai sitten se on veskarit, taikka sitten se on pelaajat. Näin tulee jälleen Kauppila. Ottaa keskustasta omia mukaan, sitten lähtee laukaus, mikä menee maaliin ohi. Ja nyt kontrataan 20 tästä. Hannu Kurumikko Laine. Nyt on Laine vielä lapa keskustan puolella ja siitä! Meinasi sanoa, että siitä ei voi enää epäonnistua, mutta Mikko Laine osoittaa jälleen kerran meikäläisen olevan väärässä. Kyllä siitä näköjään voi. THC:n kasvatti Torniosta. Sieltä on ihan hyviä pelimanneja tullut. Toni Koivisto, Ville Pokkaa, Jesse Puljujärveä. Ihan sinällään perinteikäs kasvu. Oho, Korolus! Nyt meinas sitten naueta sakset. Sitten viisikon läpi Nummeliin, lähtee kiertämään Kauppila taklaa, kiekko pysyy Tutolla, Samu Suominen. Päädyn kautta Pulliainen, Kuntsi roikkuu Pulliaisessa kiinni. Tuukka siirtää kropan taakse suojaa, nyt on Keinäselä tilaa! Ei se noista, kato, kun ei se vaan noista! Erehdy, enemmän pysy nähdäkseni suut hyvin mukana, mutta on se noissa kova! Onhan se ja Keinänen pääsee tuohon pisteettä väliin ampumaan, niin harvoin hän, jos ei hän satu ohi laukomaan, niin harvoin hän kyllä sitä erehtyy. No jo semmosia paikkoja, mistä lähes joka kerta kyllä iski. Se on 24. osuma Keinäselle, että Pulliaisen kääntö, sehän on taivaallinen laukaus. Tiedä mihin, miten se siitä hautaa, mutta erinomaisesti siinä ei jätetä kyllä Edelmanille sitten minkäänlaisiakaan mahdollisuuksia. Savolainen liureista antaa vielä vähän tulitukea. Kalle Moisio. Ai että mitä hyvä niikki kävelee sisään! Joo, pääseekö siihen Edelman väliin? Nyt oli sitten... Tuo oli huikeasti tehty harhautus Moisiolta. Kyllä joo, todella tyylikkäästi otti sieltä laidasta ja saman tien nousi keskelle ja vetopaikka. Kyllä, erittäin hyvä. Oho, tuo on vaarallinen paikka. Ei saa kuitenkaan Nättinen siitä etukulmasta. Carletto pelaa tämän tilanteen erinomaisesti. Pitää pyöritellä. Mikko Laine iskee kiinni. Kiekko pysyy kuitenkin Hermeksen kannalta turvallisilla etäisyyksillä, kunnes se on sitten sellaisessa paikassa, mikä ei ole enää millään tavalla turvallista. Petteri Nummelin ampuu, Mikael Edelman torjuu. Alas Virkki. Petteri Nummelin näkee loistavasti, Keinänen on läpi, mitä se tästä keksii? No kyllähän se keksii, nyt onkaan Keinänen show! Sitten oikein todenteolla pikku tauon jälkeen ja tätä menoa. Tämä ilta päättyy siihen, että Aki Keinänen on illan jälkeen 30 maalin mies ja oli kyllä jälleen aivan käsittämätön myös toi syöttö. Joo, siis hienosti taas. Se on kyllä uskomatonta, kun toi numppa ennen kuin hän edes saa kiekkoon, niin hän näki jo Keinäsen tossa, että Keinänen on menossa läpi ja Keinänen hyvin haistoi ja maltto vielä. Keinäsen tyypillisesti kyllä malttia riittää, että maltto pistää maalivahdin jäihin ja siitä pikku chippi yli. Nummelin syöttö on upea ja Keinäsen viimeistely, se on kyllä pommin varma, hän ei tässäkään jätä mitään sattuman varaan. Siirtää maalin takaa, Hyvärinen. Toivonen virittää laukauksensa, mikä ei ole lainkaan hassumpi. Moisio! On hyvä idea, on erittäin hyvä idea, mutta Edelman on hereillä ja sen jälkeen Moisio Appelgren siellä vähän siirtää päätyyn. Siellä on Juho Virtanen, nyt on Vilnius maali edessä. Juho Virtanen kyllä tietää sen, näkee, että maailma on pidettynä. Niin kuin karhu! Siitä on tullut yllättävän vaarallinen tilannessa, mutta me se nähdään sitten joskus. Voi että minkä syötäjälleen Nummelin tarjoilee. Tällä kertaa se ei kuitenkaan maalipaikkaa tuota. Nyt ampuu Kaasso. Nyt se on maski ja Nummelin menee loistavasti. Tää ja Keinänen ampuu siinä hyvin lähellä sitten naturaa hätrikki. Laineemme kävelee yhä siihen keskustaan. Kiekko pysyy hyvin mukana. Sen jälkeen lähtee terävä laukaus, jonka Mikko Leinava torjuu. Torjuuko vielä tämän? Kyllä Hermes todella hyvin tuota maalin edustaansa puolustaa. Vaikea siellä on mailan lapoja vapaaksi saada.
edelleen Kangas ja Suominen. Jussi Nättinen ottaa kiekon. Kahdella kahta vastaan tullaan. Toi nyt ei kyllä ole ikinä perheiselle menossa. Nyt tulee sitten Markus Nurmi. Ja kaupuu kiekon maaliin! Se on Markus Nurmen toinen maali tukopainassa. Ja ei se huono loukaus ole. Takakulmaan se herättää, mutta ensi silmäyksessä näytti vähän siltä, että kyllä Edelmanin niin tän illan torjuntakunnon olisi pitänyt kiinni saada. Joo, kyllä se loistava laukaus just taisi mennä tuosta patja ja kilven välistä. Et loistavaa paikkaa pisti, mutta ehdottomasti kuitenkin sen verran vielä tuli kaukaa, että olisi se kyllä ehkä pitänyt kiinni ottaa. Markus Nurmi tosiaan toinen osuma ottava Senatorsin varaukselle tutopaidassa, olisiko 10.11 peli menossa ja sinne se helättää Elemanin kilpi puolelta sisään. Tuto menee 3-0 johtoon. Nyt katsotaan tämä El Clasico loppuu, kun Nättinen polkaisee sisään. Ai että, kun on hyvä kuti. Rimasta se näyttäisi tulevan, eiköhän toi käydä. Viime ottelussahan, kun yksi maalivideota tarkistettiin, niin silloin nuo laitteet eivät toimineet, joten tuomari joutui ihan oman päätöksen tekemään. Tästä on nätti se paikka ja yläkulmassa on tilaa. Ampegren saisi tähän ehdottomasti myöskin syöttöpisteen, mikäli tämä sisään. No ei, se pomppaa aika lailla suoraan alas, joten eiköhän se ole yläriman alaosa, mistä se ulos tulee. Ja ei maalia. Olisiko kadonluksella? Siinä sitten se vuosituhannen paikka! Ja ei nyt sentään, mutta hyökkäys siniselle se jo menee. Viimeinen aloitus, Nättinen vastaa kuuru, aloitus voitti tulee. Kristian Kangas siirtää kiekon vielä Franssilalle, joka täräyttää ranteella. Se menee maaliin ohi, kadonlus Karlehto. Mutta kauden 4-0 pelissä Aki Keinenen iskee 2 maalia. Näiden kahden veijarin lisäksi ehdottomasti Ilhahamoihin kuuluu Tuto neloskenttä, joka pelasi tänään erinomaisen kamppailun. Tuto voittaa 3-0. Haastattelupisteellä Hermeksen päävalmentaja Antti Karhula, ottelun niputus yhteen 3-0 Tutolle tänään. Kovaa, tuommoinen keväinen kamppailu, hyvä puolustustaistelu molemmilta. Kyllä siinä aika vähissä maalipaikat oli. Ja 2 kertaa nukahettiin siinä toisessa erässä ja sarjan paras maalintekijä päästettiin tuommoisiin paikkoihin. Niin siinäpä se lyhykäisyydessä oli. Niin teillä on kuitenkin ollut hyvä kausi takana, niin mihin asti Hermes menee playereissa tänä vuonna? No se nähdään sitten, että keskiviikkona aloitetaan, katsotaan vielä missä aloitetaan, että ei tässä nyt liian pitkälle kannata vielä ajatella silleen, että ei me ole niinku ajateltu missään vaiheessa, että mennään nyt eka kiekka lähdetään tappelemaan ja taistelemaan ja koitetaan siitä mennä, tehdään kaikkemme, että mennään siitä jatkoon. Selvä, kiitoksia Antti. Kiitos. Ja jatketaan haastattelupistettä täällä Hermeksen Niklas Appelgren, summaa ottelua vähän yhteen. No, vauhikas peli tosiaan ja tehtiin muutama iso virhe, josta kaveri rankasi ja itse ei saatu omista paikoista maaliin. Se oli aika lailla koko pelin kuva sitten. Selvä. Oma kausi on mennyt aika puikkoihin, maaleja on tullut aika roppakaupalla. Kerro vähän omasta kaudesta. No ihan hyvä tasainen kausi ollut alla ja ei siinä, kovasti on tehty hommia, että saadaan hyvä kausi alle ja toivottavasti päästään eteenpäin vielä. Selvä. Ketä on toive vastustaja nyt alkaviin playereihin? Ei ole väliä, kuka sieltä tulee. Ne pelit voitetaan. Pitää voittaa, niin sillä ei ole mitään väliä, kuka sieltä tulee vastaan. Selvä. Kiitoksia, Niklas. Yes, kiitos. No niin, ja nyt Miika Elomo täällä. Summa vähän ottelua yhteen. Tuollainen semipitkä tappioputki takana ja nyt se katkaistiin, niin millä mielin? No, todella niin kuin tyylikäs ja tyly esitys, ja mistä aikaisemmin puhuin, että mitä playoff-kiekko tulee olemaan, niin se on nöyrää ja se on yksinkertaista. Tämä oli meidän eka niin kuin teemalla eka playoff-peli, ja se oli sen näköistä. Ja tuommoiset lukemat, todella kova joukkuetta vastaan. Mikä enemmän mulla tässä mielessä, niin haluan nyt kiittää niin kuin kotiyleisöä ja yhteistyökumppaneita runkosarjasta, niin kun, että meillä on pohjoisen reissu vielä ja sinne viedään meidän nuoria A-junnuista. Tämä oli meidän generaali ja viikon päästä alkaa sitten tosipelit. Ollut mahtava runkosarja ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. No avaa vähän, nostit Petu Nummelin tuohon Keinäsen ja Pulliaisen kanssa yhteen ja Keni syttyi 2 pyrsää ja niin poispäin, niin mistä moinen? No silloin kun Petu tuli, niin siinä sanoin heti silloin alkuun, että meillä on 2 pakkia, kun pystyy pelaamaan hyökkäjänä, Petu toinen ja OP sitten sentterinä. Ja Petulla taitaa olla NHL-pelejä hyökkäjänä enemmän kuin aika monella Suomessa pelejä ylipäätään siellä. Että ketju toimi loistavasti ja tietenkin haettiin niin kuin tehoja ja niitä tuli tänään ja muutenkin niin
esimerkillisesti pelasi joukkueelle. Niin hieman tuossa jo avasitkin tulevaa vieraspelikiertoa, että tuonne pohjoiseen, niin millä mielin nyt tämmöisen voittomatsin jälkeen sinne sitten lähdetään? No hyvillä mielin tietenkin, että Grandelli kuljettaa ja meillä niin kun, ei se tarkoita, etteikö me pelata tosissaan, vaan nyt huilautetaan miehet, ketkä on kantanut isoa vastuuta ja ketkä on pelannut vähän pienemmällä, että joku Hyvärinen tänään niin oli niin kun ruumiillistuma tuosta meidän niin kun pelitavasta ja siitä, että mikä se sielu siellä on, että heille enemmän vastuuta, että se tatsi on mahdollisimman hyvä keskiviikkona ja sitten annetaan niin kun A-nuorille se haistelun paikka, että kuinka paljon matkaa tähän sarjaan on oikeasti ja yritetään motivoida heitä kevääseen ja myös sitä kautta kovaan kesäharjoitteluun. Selvä, kiitoksia. Mikä hyvä reissu sinne pohjoiseen. Kiitoksia. Ja jatketaan vielä sitten Aleksi Rutanen täällä haastattelupisteessä, niin ottelun käännekohdat tänään ratkaisevat asiat. Niputa hieman. No kyllä meidän semmoinen perustekeminen oli tosi vahvaa, että me ei hirveästi niin kuin tehty mitään virheitä ja pelattiin viisikkona tiiviisti, niin siihen se, ja sitten tehtiin ne maalit tarvittavat ja Karpa pelasi hyvin maalis, niin se riitti. No oma kausi tähän mennessä on ollut ihan positiivinen ja hyvä. Vieläkö löytyy lisää vaihteita sitten playereihin? On joo, ihan alku oli tietenkin vähän vaikea, mutta sitten kun se on löytynyt, niin nyt on jo niin kuin täydessä pelikunnossa. Ja kyllä mä luulen, että tuossa kun alkaa vielä kovemmat pelit, niin löytyy yksi napsu. Napsu lisää. Joo. Selvä. Entäs millä mielellä sä lähdet pohjoiseen? Sä olet kuitenkin ilmeisesti lähdössä sinne. Joo, ei ihan hyvillä mielellä. Mä tykkään saa peliä, niin se on hyvä vaan mulle. Selvä. Kiitoksia, Aleksi. Kiitos.